tämmönen niinku vähän nihkeä, kuuma elokuun ilta ja tyypit oli tulleet ulos ryyppiskelemään, koska siellä sisällä oli varmaan ihan hirveä huono ilma ja mä katsoin, että no, kello on jo paljon ja ne on kännissä, että mä menen tästä niinku suoraan nukkumaan. Olinkin siinä ovella joku sieltä porukan sijasta nousee sellainen iso laavo. Ja näytti ihan Vesa-Matti Loirilta. Hei Pauli, haluan ihan henkilö. Se oli Vesa-Matti Loiri. Se selitti mulle, että hän olisi halunnut siis henkilökohtaisesti pyytää luvan tähän Siipeen jossain levyttämiseen. Ja Vesku oli levyttänyt sen siis muutamia vuosia aikaisemmin ja se on minun mielestäni niinku ihan perkeleen hyvä. Ja mä sanoinkin sille sitten, että no Vesku hei. Onhan se vituttanut minua vuosikaudessa, mutta annetaan olla tämä. Hyvää työtä, koitahan nukkua rauhassa. Läksin menee siitä, mä olin hemmetin tyytyväinen. Mä olin todella tyytyväinen itseäni, mä ajattelin, että en jäänyt siihen niinku, nuohoomaan, hitto veikö, idolini tuntumaan. Ja kuitenkin mä olin sen verran järkyttynyt siitä tästä kohtaamisesta, että kun mä sain ne avaimet ja läksin etsimään sitä huonetta, niin eihän siellä semmoisessa ymmyrkäisessä rakennuksessa, niin mä en tiedä montako kertaa mä sen kiersin, mutta ei sitä huonetta löytynyt niinku mistään. Mä olin silleen jotenkin kykenemätön niiden numeroiden kanssa. Viimein kun mä löydän sen numeron siinä, niin mä olin jo lähettänyt tekstiviestejäkin siinä saatana matkalla sinne tänne. Muun muassa Tampereelle yhden semmosen, että täällä just Vesku Loirin kanssa ihan yli puulta heitetään ja hyvin menee. Mulla oli semmonen tuore ihmissuhde Tampereella tuohon aikaan. Mä sitten rupean avaamaan sitä ovea, niin mä tajuan, että tulee vasta viesti. Tulee tekstiviesti sinne mun puhelimeen. Halas sitä mun puolesta. No. Mä heitän ne mun kamani sinne huoneeseen ja lähden takaisinpäin, niin parin askeleen päässä on tosiaan se respa siinä baaritiski. Mä otan niin pitkän lonkeron, kun pystyy myymään ja menen sinne ulos ja otan Vesa-Matti Loirin syleilyyn ja silittelen sitä. Siinä on semmonen silkki paita ja se on tuolta lapojen välistä silleen vähän kostea. Onhan elokuun yö. Se oli semmonen inhimillinen kohtaaminen, mitä mä en oo varsinaisesti katsonut. Minä tallasin maanteitä pitkin, meren kuuntelin kuujakin. Mä vuoksesi salassa itkin, minä kaipasin takaisin. Siipeen jossain, väliaikaista kaikki on vain. Siipeen jossain, sitä sain, mitä ummassa vain. Ei se raukaksi tee, sitä jos pyyhkäisee kämmön syrjäisen kyynelleen. Silmän mukaan kumman tiukkaan tarttuneen. Sinä mahdoitko tuntea koskaan sitä sellaista ikävää, joka lähtemän laukussa painaa, mitä tuntee se joka jää.